Lahden eteläinen kehätie on yksi tämän hetken merkittävimmistä infrahankkeista Suomessa. Lahden pään allianssiurakasta vastaa hankkeen tilaajien sekä Skanska Infra Oy:n ja Eifrin muodostama Valtari-allianssi. Joo, tämän kehätien rakentamisen merkitys on oikeastaan se, että me siirretään toi maantieliikenne tuolta Lahden ja Hollolan keskusta-alueelta pois tänne uudelle tielinjalle ja sen tien sujuvuutta ja liikenneturvallisuutta oikein oleellisesti parannetaan sieltä. Uuden kehätien Lahden pää on hankekokonaisuuden teknisesti vaativin ja kustannuksiltaan merkittävin osuus, johon sisältyy muun muassa 3 eri tasoliittymää, 2 maantietunnelia ja useita siltakohteita. Moottoritietä rakennetaan osittain pohjavesialueelle, joten kohde on geoteknisesti haastava. Myös asukkaiden huomioimisella on hankkeen onnistumisen kannalta merkittävä rooli, sillä tunnelia louhitaan olemassa olevan asuinalueen alle. Haluamme olla hyvä naapuri. Meillä on tuossa työmaalla käytössä Valtari-työmaan palautepuhelin, minne ihmiset ja asukkaat voivat ottaa yhteyttä ja sitten jättää sinne ruusuja ja risuja ja kehitysehdotuksia. Ja sen lisäksi me ollaan sitten asukaspalautteen perusteella ja muutenkin tuolla hankkeella kehitetty sitten erilaisia ideoita ja tapoja, kuinka voidaan näitä naapureita ottaa paremmin huomioon. Hankkeen tavoitteena on varmistaa sujuvampi ja turvallisempi liikenne valtatiellä 12 sekä edistää maankäytön ja elinkeinoelämän kehittymismahdollisuuksia koko Lahden seudulla. Eifrille tämä on merkittävä toimeksianto väylähankkeiden suunnittelun eturivissä. Allianssi on pystynyt ratkaisemaan tarkentuneen lähtötiedon tuomat haasteet ilman, että hankkeen laadullisista, aikataulullisista tai taloudellisista tavoitteista on tarvinnut tinkiä.